Jere Sallinen, sä oot kuulunut jo useamman vuoden ajan Leijonien runkopelaajiin, ja hyvin usein kun oot Leijonissa ollut, niin sulla on ollut C tai A rinnassa, niin mitä sulla merkitsee olla yksi Leijonan joukkueen johtavista pelaajista? No totta kai se on suuri kunnia ja hieno kantaa. Se on jotain tehty oikein silloin, niin makea juttu. Mitkä on sun mielestäni tärkeimmät johtavan pelaajan ominaisuudet? No, pitää näyttää esimerkkiä jäällä ja tehdä parhaansa siellä ja olla työteliäs. Ne on varmaan ne suurimmat. Mitä tämmöisiä ominaisuuksia sulta itsestäsi löytyy? Oot kuitenkin HIFKin kapteeni tällä kaudella. No varmaan aika semmoinen luotettava kahden suunnan pelaaja, että pystyy pelaamaan puolustuspäähän ja hyökkäyspäähän ja ylivoimaa ja alivoimaa. Että vähän semmoinen pystyy käyttämään kaikessa. Mitä sä itse arvostat niissä kapteeneissa, joiden kanssa sä oot itse saanut pelata? No niitä on aika paljon. Niitä on erilaisia. Jotkut on vähän äänekkäämpiä kopissa ja jotkut on vähän hiljaisempia. Mutta se mitä ne kapteenit, mitä mulla on ollut, niin miten ne on näyttänyt esimerkkiä jäällä ja jään ulkopuolella sitten auttanut kavereita ja tehnyt olon mukavaksi. Sä oikeastaan vastasitkin siihen seuraavaan kysymykseen, että jokainen kapteeni on erilainen ja sitten käsittelee sen roolin eri tavalla, mutta mitkä tekijät tekee pelaajasta hyvän kapteenin? No mä itse olen sitä mieltä, että se jäällä tehty työ on se suuri asia. Totta kai se yritetään hitsaa joukkuetta yhteen ja saada semmoista fiilistä aikaa. Riippuu vähän joukkueesta, jossain vähän enemmän johtavia pelaajia ja jossain vähän vähemmän. Mutta varsinkin tälleen maajoukkueen EHT-turnauksiin, niin saada se joukkueen henki hyväksi. Sitten itse tulevaan turnaukseen, niin minkälainen leijonalauma on tällä kertaa sun mielestä kasattu yhteen? No hyvä lauma on, että on kokemusta ja on vähän nuorempaa verta ja nälkäinen leijonalauma on. Millä odotuksilla ja tavoitteilla lähdetään varsinkin nyt heti Venäjän kaatoon sitten Nordiksella? No hieno päästä pelaamaan Suomessa ja rakastaa verivihollista vastaan. Ei, meidän pitää vaan pystyä saamaan se joukkuepeli heti käyntiin, vaikka onkin muutama harjoitus vaan alla siinä. Ja ei, nauttia sitten pelaamisesta kotiyleisö edes.